Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP-peli kanssa loppulukemat 1-3. Lähdetään liikkeelle valmentajien kommenteista. Hannu Aravirta, peli kanssa, ole hyvä. Kiitos. Oltiin eilen aika selkeästi parempia kuin Ilves ja katkera 2-1 tappio. Ja kyllä tämä on niin epäloogista tämä urheilu. Me ollaan tänään yhtä paljon kynnysmattona kuin Ilves oli eilen tuolla ja numerot menee just päinvastoin, että ei tässä niinku mitään logiikkaa ole. Tietysti aivan helvetin hyvä maalivahtipeli, superseivejä ja tietysti niinku eilen Kolppasella kaikki taivaan merkit kohdalla, että ne 3-4 tolppaa, ne on just menee oikeaan suuntaan, mutta tiedän varmaan Markon tunteet, että noin loistavan pelin kuin Jyppi pelasi kaikilla mittareilla mitattuna, siis huikean kiekkopelin joukkueena, niin hävitä kotiyleisön edessä, niin samalta tuntumusta eilen, mutta tällaista tämä on, että eteenpäin vaan pitää aina mennä ja Jyppi oli kyllä valtava energinen ja rohkea ja selkeä ja kaikkia niitä, mitä mä arvostan jääkiekossa, niin voimakas ja maalit vaan jäi uupuun niin kuin meiltä eilen, että kyllä yllättävästi pelisuoritus voi vaihdella illasta toiseen meiltä, mutta mä sanoin niin kuin joukkueelle viestitin, että tulee niin kuin parempi painos Ilveksestä vastaan, ja se oli huomattavasti paljon parempi. Tietenkin Ilveksellä vieraspeli, me teillä kotipeli, että aina se koti jää, vieras jääkin vähän jotain merkkaa, mutta olipa Jereltä huikea matsi, ja pakkipää pelasi kyllä kovalla sydämellä, muutama hyökkää ja yritti vähän oikoa välillä, mutta otettiin vähän tunteita mukaan aitiossa, niin ehkä sieltä löytyi sitä voitosiementä myös, niin kuin tuolla pojat kopissa tuumassa, että hyvät tunteet oli meillä tänään Liossa. Kiitos. Kiitoksia. Sitten kotijoukkueen JYP ja Marko Virtanen. Kiitos. Joo, tämmöistä se on, kun Aravirta kuvaili tämä urheilu, että ei se aina välttämättä ole niin kuin mene sillä lailla, niin kuin se voisi niin kuin kuvitella, että se menisi, kun katsoo tuonne kentälle, mutta se on, välillä menee näin ja välillä menee toistepäin, tätähän tämä on, mutta että ei mulla oikeastaan tuosta niin kuin pelistä ole mitään muuta sanottavaa kuin, että meillä oli teema, että kaikki jätetään tuonne kentälle, mitä on jätettävissä tänään, ja se kyllä jäi sinne. Ja oikeastaan tästä viikosta, niin tämä oli hyvä pelillinen viikko. Mä haluan nähdä sen niin, että harmittaa tietenkin, että ei saatu pisteitä, mutta joukkueelle iso kiitos taistelusta ja eteenpäin mennään. Kiitos. Sitten kysymyksiä valmentajille. Kysytään ensin Aralta. Sanoit tuossa ennen ottelua, että viime peleissä on ollut paljon maalipaikkoja, tänään niitä oli vain vähän, ja sitten tehokkuus oli kuitenkin priimaa. Tyydyttääkö se millä lailla myös tämän voiton lisäksi? No siis pisteet oli kyllä meille tärkeät, kolme tappioa alla ja tauolle ollaan lähdössä, ja sitä entinenkin jakso, joku 5-6 peliä ennen niitä kolmea tappioa, niin ei ole ollut hyvä. Meillä on, niin kuin mä sanoin, että ottelutulosten takana niin jopa parempaa kuin siinä alussa, kun me voitettiin. Mutta tämä oli taas sitten, sanotaan nyt vielä suurennuslasilla, sellainen peli, mitä me alussa voitettiin. Ei me näin paljon olla yhdessäkään pelissä oltu altavaistajana kuin me tänään oltiin, mutta voitto oli tärkeä katkaista tappioputki kahden viikon lomille, päästä tuolla fiilingillä. Kuitenkin siellä oli hyvää taistelua, sillä heittäydyttiin ja kammettiin ja sillä tavalla saatiin tunteita mukaan. Mutta eihän näillä ottelutuloksen takaisilla tilastoilla, niin ei pärjää liigassa. Se on ihan selvä juttu, että enemmän pitää pystyä peliä kaivaa esiin ja varmasti kaivetaan. No JYPin puolelle hallitsitte peliä aika suvereenisti, kieloitte paljon maalipaikkoja, niin pystyykö olemaan tuosta pelillisestä panoksesta tänään tyytyväinen? No niin kuin sanoin, niin kyllä mä oon hyvin tyytyväinen koko viikon pelilliseen panokseen. Sitten muita kysymyksiä valmentajille. Niitä kun ei ole, niin toivotetaan Lahden pelikanssille hyvää kotimatkaa. Jatketaan tätä lehdistötilaisuutta hetken kuluttua kahden jyppelään kanssa. Paikan päällä silloin Miika Lahti ja Jyrki Välivaara. Tervetuloa jatkamaan tätä lehdistötilaisuutta kahden jyppelään kanssa. Paikan päällä Jyrki Välivaara ja Miika Lahti. Lähdetään Jyrki liikkeelle sun mietteistä. Tiukka viikko, pelillisesti ihan hyvää jälkeä. Pisteitä ehkä saanut tulla enemmänkin, mutta mitkä on sun omat mielipiteet? No joo, eli olisi ollut hyvä päättää 9 pisteeseen tietenkin tämä viikko. Ja tänään oli mahdollisuudet siihen, eli hyvät vieraspelit pelattiin tuossa aikaisemmin. Mutta ei saatu maaliin tänään tarpeeksi.
Niin pelillisesti tänään ilme oli varsin raikas ja pelattiin hyvin kotona. Joo, saatiin kyllä paljon maalintekopaikkoja, mutta vastustajan maalivahti oli tosi hyvä tänään. Ei saatu ohi. 20 peliä pelattu nyt runkosarjaa, ollaan niin kuin semmoisessa pienessä välikrouvissa, niin jos käydään sitä 20 peliä läpi, niin ollaanko tyytyväisiä joukkueesityksiä tietysti myöskin omiotteisiin? No joo, ihan nousujohteistakin ollut tää meidän, opitaan koko ajan lisää ja tauko tulee tosiaan hyvään paikkaan, että vähän saadaan huilata henkistä puolta ja päästään reenailemaan vähän ja ihan ok, omiotteisiin ihan tyytyväinen, että ei mitään, että nousujohteista sekin ja kevääseen tähätään. Kiitoksia. Sitten Rami tänään monessa mukana tuolla kentällä, niin lähdetään liikkeelle ensin illan kommenteista, minkälainen peli tänään oli. No joo, Väli tuossa jo vähän kertoo, että minkälainen se oli. Että kyllä tosiaan ihan hyvä peli meiltä, että ei sinänsä niin kuin jatkettiin siitä, mitä alkuviikostakin ja eilen pelattiin, että ei tehty tarpeeksi maaleja ja ehkä maalieissa olisi voinut olla vähän terävämpiä ja röyhkeämpiä, mutta silti kyllä ehdottomasti hyvä peli tänään meiltä. Teidän kentällinen on ollut hyvässä liidossa tämän alkukauden ajan Maxin ja sitten Louhivaaran kanssa. Kerro vähän, että mikä toi on ollut tuo yhteispeli hyvä salaisuus? No joo, kyllä meillä on kyllä kulkenut ihan mukavasti. No kaikki kolme ollaan semmosia niinku kuitenkin ajatellaan ehkä puolustuspelinkin kautta sitä peliä ja tavallaan vähän ehkä samantyyppinen ajatusmaailma siitä pelistä ja sillä lailla niinku toinen tuetaan toista, että pystyy vähän lukeekin ja luottaa kaveriin sitten helposti, että mitä kaveri tekee, että se aina helpottaa peliä. Tuossa puhuttiin, että tauko tulee hyvään paikkaan, mitäs tauolla tullaan tekemään? No joo, kyllähän se on hyvään paikkaan tulee, että ihan nyt pari päivää huilaillaan ja sitten treenaillaan vähän kovempaa ja sitten taas huilaillaan, että taitaa olla vähän vajaa pari viikkoa seuraavan peliin, että nyt on hyvä vähän niin kuin henkisestikin niin kuin vähän huilailla. Näin se on. Siinä mietteet tänään lehdistötilaisuudesta ja pari viikkoa todellakin vedetään huilia 15.11. sitten täällä Helsingin IFK ja viikko siitä eteenpäin, niin sitten pelataan juhlaottelu 90-vuotiaan Jypin kunniaksi Porin Ässiä vastaan. Siihen asti heippa hei.